Kouvolan sotaveteraanien perinnetiedon keräystä haastattelukertomuksen muodossa. Kertomuksen nauhoittajana Pirjo Pekkola. Tänään on lokakuun 14. päivä ja vuosi 1998. Haastateltavana ja kertojana on Alpo Yläoutinen. Aloitamme veteraani Alpo Yläoutisen omalla vapaalla kerronnalla kokemuksista Suomen armeijassa. Ja hän astui väkinäiseen palveluun 3.12.1935. Kertoisitteko siitä ajasta nyt? Minut oli määrätty rannikkotykistörykmentti 2, johon tulin silloin 3. päivä joulukuuta. Ja alokasajan jälkeen, jonka olin Ravansaaren patterilla, Viipurin laarella, minut komennettiin Haminaan Miina Kursseille. Näillä rykmenteillä oli niin Viipurissa, Helsingissä, niin kuin Laatokallakin. Niillä kaikilla 3 patterilla niillä oli merimiinavarikot, samoin kuin erivisillä patteristoilla Kotkassa ja Hangossa. Ja sain erikoiskoulutuksen näille merimiinoille. Ja sen jälkeen jouduin sinne miinavarikko 2 Viipurin laadella, jossa tehtiin jatkokoulutusta oli ja käsiteltiin näitä miinoja ja korjailtiin ja maalattiin ja niin edespäin. Sitten sain yläkoulutuksesta samasta asiasta Haminassa, jossa sitten sen lisäksi oli myöskin, kun olin näiden varikkopaikkojen miehiä myöskin laivaston porukkaa. Ja ripsilikoulun jälkeen oli vielä siellä varikolla sen tähdeajan. Ja sitten pääsin joskus ennen loppupuolella siviiliin. Ja sitten kun talvisota oli niin kuin tulossa, taikka kun miehiä vietiin niin sanottuun ylimääräisiin kertausharjoituksiin, niin minä, joka olin muuttanut vähän paikkakuntia, niin minulle ei tullut kutsua. Kävin pyrkimässäkin 3 kertaan ja sitten minä pääsin vasta joulukuun alkupäivinä. Täällä on 5.12. Niin, lähtemään. Sain matkalipun Viipuriin ja siellä oli täydennys. Onko tämä kevennetty kolonna? 5.2. Ei vielä tasolla. Ei ollut siinä niin. No sitten vieläkin, että tämä Viipurissa oli 2-3 päivää. Purettiin varastoja ja purettiin joku laivan lastia. Sitten kun meitä aina kysyttiin vapaaehtoisia, niin sitten ajateltiin, että mennään töihin, mutta sitten käveltiinkin Maaskolan ratapihalle ja pihalle ja sieltä niin sanottuin härkävaunuihin ja ei edes ilmoitettu, mihin mennään. Mutta seuraavana päivänä aamuvänä oltiin Äyräpään asema, jossa purettiin. Ja ne yhden aikana kuljetti teidät sinne. Sitten siellä oli sitten vastassa joku IP2 vääpeli, joka meitä neuvosi, että mihin mennään. Täältähän oli siirtolaiset lähteneet jo pois. Ja niin, heidät oli evakuoitu. Niin. No se meidän porukka niissä härkävaunussahan oli kova porukka. Että on 104 miestä ja 4 kivääriä. Ja niin kuin minun itselläänkin, niin oli mä olin kuullut vähän näistä sotajutusta ja muuta, niin mä varustin itteni sellaisilla kamppeilla. Mulla oli tukkimiehen vehkeet hyvät ja tuolla tuulitakki oli päällimmäisenä ja loppu. Ja sitten ei mulla sieltä armeijasta sit ollutkaan, kun se kuuluisa kovarti. Niin, nämä varustukset. Ne oli kyllä aika hyvät mulla ne varusteet, ei niissä, ainakaan armeijavarusteet ei olleet parempia. Ne on aika
huonoja mun sitten mielestä. Sitten me siellä Euroopassa, siinä muuten näin aamusilla kävin myös vaunus katsomassa, siellä hän ovulta tuntui, siinä oli yksi väntykki ja se uusi miestä jäätyneitä. Ja tuota, kun mä nyt olin saanut aivan erilaisen koulutuksen ja joudun jääkärin pataljoonaan, niin sitten jostakin syystä kyllä siitä mätettiin. Sitten tuota, niitä meidän miehiä, niin niitä meni kyllä etulinjoihin ja vaikka mihin. Ja minä rupesin, niin vanha talousaliukset tuntui vanhalta silloin ehkä joku 40-vuotiaana. Ja se aina kysyi noin niin kuin illalla, että voi poika rukat, että niin, että tulisiko joku jelppaamaan. Minä rupesin kulkemaan sen kanssa ETP:tä ja muuta sillä lailla. Ja sitten siitä saman tien siihen tähän kolmen juttuun tuli täydennysmiehiä. Jatkuvasti niitä saattoi olla jo toista sataa sitten uusiakin. Ja tuota, se talousa on työksi sitten tuli kuitenkin. No se jäi mulle sillä lailla, että sitähän loppujen lopuksi mä olin siellä joksikin yksin, mutta hyvin pitkiä päiviä ja ympä öitä. Mutta tuota, porukahan oli, tämähän oli J.P. Kakkosen porukka ja sellaista hyppyporukkaa, sitä heitettiin sinne sun tänne. Ja niin, nämä jääkäripatalanat oli sellaisia kuuluisia kulkuosastoja, sanottiin aina, että niitä siirreltiin. Viimeksi otin ihan talossa. Niin, se on tämän talvisodan niitä viimeisiä paikkoja. Ja tuota, no. Sieltäkö ne sitten tota, siirsi tänne sodan, kun sota päättyi 13.3.40? No niin. Sitten kun sota päättyi, joka tuntui ovolta, kun oltiin kulettu pimiässä ja auto valottui joku pikkuinen viiru ja heitti vähän yhteenkin. Silleen, niin tuota, yhtäkkiä lakkas sota käymästä. Sota tuntui ovolta. Joo. Sitten meidät kalpitettiin, me tultiin tuota kanavan vartta Lappeeseen Lauritsalassa jonkin aikaa sitten sodan päättymisen jälkeen. Ja piti vielä joukkoisia rajan pinnasta, vähän karanteenissa. Niin, ne oli tuota siellä valmiusasemissa. Joo. Mut sitten me siirrettiin tuota, no juu, siinä oli kuitenkin sen verran, että me pääsin huhtikuun alkupäivinä, niin me sain lomaa. Ja minun vaimoni oli Kuopiossa sodasairaalassa ja minä kävin siellä moikkaamassa. Sitten tuota, kun tulin Lappeeseen takaisin, niin joku hetki aikaa, niin sitten meni, koko porukka meni Kuopioon. Teet on kotiutettu 22.4. Sitten pääsin sieltä siihen ja tulin tänne Kouvolaan, jossa minun kotini ja omaisuuteni oli palannut niin kuin monelta muuta. Koulua oli talvisodassa. Se oli kovasti pommitettu. Se oli aika surullista. Ei löytynyt koristakaan muuta kuin rauniot. Ei löytynyt oikeastaan. Niin. Miten se välirauhan aika sitten? Miten se? No, välirauhan, no sitten vielä, että kun minä tulin sieltä sodasta pois ja kyllä mä jostakin lumppuja keräsin sitä, että minä olin vaihtanut ihan siellä Lappeenrannassa, niin olin jostakin Ratkaisasta etsinyt sotilaskamppeita. No, siinä sitten nämä luovutettiin tuonne sotilaspiirin. Ja niin tämä on nyt ihan alasti jäänyt. Siinä kävi vielä sillä lailla, että eikö se antanutkaan silloin pitää niitä vaan? Sanoin, niin ei. Sanoin tuota, satun kuuntelemaan radiosta, kun tuo köyhä valtiovalta sanoi, että niistä omista kamppeista korvattaisiin 1000 markkaa. Mutta mä olin niin silloin sitä mieltä, että kun minä sentään jäin ehjäksi, mulla jäi työpaikka, niin tuota, mä en sitäkään hakenut, mutta kyllä minä sitten olisin tarvinnut sen vähän myöhemmin, kun mun isä kuoli kohta, jos on vaatteet hautajaisin. Niin. Tämä meni näin. Joo.
sitten aina ajattele sillä hetkellä, että jos no. kuitenkin olisi ollut. Joo. Että se olisi pitänyt oikeastaan, niin kuin, sitten ei olisi pitänyt mitenkään laittaa ehkä hakukaneen tällaisia korvauksia, vaan valtion olisi pitänyt korvata kaikille ilman miehille muuta. Ilman mitään hakuja. Se on aika käsittämätöntä, että miten valtio toimi silloin. Nyt mä olin sitten täällä Kouvolassa, mun olin töitä ja olin sen välirauhan. Sitten kun tuli tämä uusi sota. Niin, ja jatkosota. Jatkosota, niin sitten määrättiin 18.6.1941. Ja etäisyysmittoja alitsetin, sen mä en ole nähnyt periaatteessa ollenkaan. Ja mistä se sen arvasi nyt sitten? Oliko se vaan tästä, että kun tämä Miina AU:na oli siellä koulutus? Minä tiedän, se oli. Se nyt oli sillä lailla, että kunhan miehen kuhan nyt oli, mutta jonnekin kyllä mä sitten siellä menin sitä aikaa. Eikö se kuitenkin aika nopeasti opi kaikki tällaiset asiat? No kyllä siellä sitten. Sillä nuorena. Onhan minulla jotakin sellaisia, mitä mä ehkä osasin. Mutta meidän tämä porukka täältä, niin se oli kasattunut, ottaako oli ensimmäinen patteri tuossa Kouvolan kylällä siinä valokunnan talon mäellä. Ja siitä me sitten lähdettiin valumaan. Oltiin Korjan sillan korvassa joku aikaa ja missähän kaikessa oltiin, mutta sitten me oltiin Verkkijärvellä, oltiin syksyn saakka, jossa se sitten vanhempiit ja nuorempiit sitä porukkaa. Me olin nuoremmassa porukassa ja sitten me oltiin Terijoilla, johon sitten Kronstadtin ampuja lisää työmysin oltiin jonkin aikaa. Ja sitten tultiin näitä Kannaksen pitäjiä ylöspäin, Kivennalat ja sen semmoiset. Ja oltiin jonkin aikaa Siiranmäessä, joka myöhemmin oli aika kuuluisakin paikka. Kyllä. Ja sitten sitten mentiin sieltä vanhan rajan yli ja oltiin siellä Lempaalassa niin, se oli 2,5 vuotta. Mm. Ja tämä Lempaala, tämä oli kuitenkin tämä Tiivetri. Ja se maa on sellainen maasto, niin sellainen kumpumainen ja aika paljon aukeen, mutta se laaksossa oli aina metsä. Meillä oli näköyhteys naapurin ja siitä seurasi kuin hetken päästä, kun meidän piti asua maan alla. Maan alla kortteli 2,5 vuotta, meitä häirittiin yhdistöt ja lentokoneet ja sen sellaiset. Ne tiesi teidän olemassaolosta ja Lempaalasta. Te olette olleet pitkän ajanjakson siinä. Niin, kerron tässä on tämä 11.5.1944. Näin pitkän ajan te olette siinä Lempaalassa ollut. Te olette niin lähellä sitä esimerkiksi Lähäväriä tai Lempaalia. Mikä se silloin on? Siinä oli noin 35 kilometriä. No. Kyllä meillä sillä lailla oli, että meillä on ollut sitten mahdollisuus olla näillä vartijamiehetkaan. Kyllä meitä joskus löytetettiin aika rumasti. Meillä oli niin käännetty Talvinen maa mustaksi. Ja sitten joskus sattui niin, että annettiin joku naapurin kone, kun se on tulossa pommittamaan. Niin kuin tuossa ei kenenkään maalla. Ja sitten tuli IL, nämä sellaiset niin sanotut maataistelukoneet, ja ne suolasta asti. Siihen. Mutta tämä mun toinen kuva, niin kun en minusta oikein mihinkään ollut, niin minusta tehtiin patteripääpeli ja se sattui minulle. Se oli oikea paikka. Se oli sillä lailla, että kun me oltiin divisionan alueella ja varsinainen meidän komentopaikka on armeijakunnan IT-toimisto, niin sitten kun oli tämä hiljainen aika, tämä asemasota-aika, niin sitten rupesi tulemaan papersotaa niin paljon, että sitä oikeastaan piti divisioona sekä IT-toimisto, että sinne piti kaiken näköistä pahvia yhtä painoa. Sitten se oli vielä sellainenkin, että kun olin sen patteripääpelin hommassa, niin mulla kerkesi olla 4 päällikköä siinä. Ja sitten siinä tapahtui jotakin sellaista, siellä on ollut vähän kaikenlaista kankemista. Ja
ensimmäinen kadetti kolmikannan kapteeni. Kaatosko näistä päälliköistä kukaan? Ei. Ei. Ne vaan muuten vaihdettiin. No, siellä on se on aina sitten aika sellaista. Kaikenlaista juonimistakin jäänyt. Niin, ei ole huomannut. Mutta se, että siinä hommassa, kun oli paperia kaikenlaista ja oli jakellut, niin mä tiesin, että ketä kaikki täällä, mitä porukoilla täällä on, niin mä tiesin, että mä tiesin. Joo. Näin ihan, että se oli sikäli. Mm. No sitten joku lopulla oli niin viisas mies joku, joka tykkäsi, että mehän ollaan oltu täällä iät kaiket täällä maan alla, että siirretäänpä tuonne divisionan portaaseen, vaihdetaan, saatiin, ja mentiin silloin keväällä Valkijärvelle, ja saatiin asua parakissa. Mutta se ei kestänyt kauan sitten kuitenkaan sitten, kun kesällä tuli näin metakat sitten niissä, ja tuli hirveästi koneita päälle ja sielläkin. Ja silleen, niin sitten kun siinä vaihdettiin sitten, sitten me mentiin tuolta Kiviniemestä, mentiin yli Vuoksen ja Vuoksen rantaan, ja sitten me oltiin siellä Vuosalmilla, mihin pioneerit teki sillan ja siitä tuli sitten kakkosdivisionan porukka sitten viimeksi yli, mutta sitten sinne jäi kuitenkin, jätettiin sinne ääripään puolella, jossa oli semmoiset korkeat rinteet, niin sinne jätettiin vielä kuulemma kaksi bataljonaa. Ne oli siellä kyllä aika livissä. Ne kesti siellä jonkin aikaa, mutta sitten kun niin se siltä purettiin sikäli, kun ne porukat tuli ja sitten ne kaverit oli siellä, ne oli, jos niillä oli veneitä taikka viimeisiin kohin noin aikaan ne uivat sieltä yli monetkin. Ja siellä kävi kyllä hirveä haveri. Niin, ne on ollut silloin näin, että niin kuin tavallaan raskaat taistelut tälle näille joukolle. Nämä on olleet ihan mahdottomat. Ne tunnen sieltä sellaisia kaveria, jotka on kuineet sieltä joku kapula kainalossa yli. Niin, siellä on vesistöä niin paljon siinä niillä alueilla. Siinä on jatkosodan loppu aika tavallaan täällä kesällä 1944 Valkijärvi ja Vuosalmi. Ja tää yleensä Viipurin alueet joutuivat kovien taisteluiden niin alueeksi. Oli siellä sellaisia joitain yksityiskohtia, mutta tämä sota on mennyt sitten ei. Tein kaikki, mitä käskettiin, ja jonkin verran enemmän. Sitten oli kuitenkin se asemasodan aikaan, niin siinä oli sellainen, että meillä oli niin sanottu vuoroloma, että 8 viikkoa oli lomaa. Niin te, joo, kun mä puhuttiin näistä, että minä voisin nyt kysyä näitä kysymyksiä. Tässä on just tästä lomasta, että mitäs ne sitten kotipaino aina onnistumaan? No, sillä lailla. Oliko se postia silloin? Pystytkö se kirjoittamaan? No, kyllä. Kyllä minulla on sellaiset nivut, mutta mä olen niin tuollainen, mä olen lukenut joitakin kirjoja, kun on tehty kenttäpostissa, ja mä olen jollain lailla loukkaantunut niistä. No, ihmisten kirjoituksista mä poltin omat kaikki, mitä oli. Ja penskat kyllä lukeneet nämä aikana. Sitten kyllä niin kuin säästää kannatti aina tavallaan itseään varten, koska niitä joskus tuntuu, että jos niitä hävitti silleen yksi, kaksi vaan siitä vaan. Asemasodan aikana niin pojat teki niin sanottuja puhdetöitä. Niin teillä on ollut niitä sellaisia, niin pitkiä sellaisia aikoja, että vaikka siellä aina kuulemma sellaista pientä kahinaa oli venäläisten kanssa, mutta sitten kuitenkin siinä jäi sitä aikoja. Jäi, se jäi meillä ja jäi muuallakin. Joo. Tämä loma juttu, että meillähän oli kun Lempalas oltiin, niin meillä oli 57 kilometriä Valkijärveä, missä tässä niin junalla. Joo. Ja sinne oli yleensä niin kulki loma-auto, ja siellä oli joukkoja paljon, joiden mukaan kuljettiin. Mutta ensimmäinen loma, kun mä sain, niin se loma oli Tiiossa. Ja monta päivän anto silloin lomaa? Eikö siitä ollut vähän useampi, että kun pääsi? Niin. Se 7 päivää vähintään, että kulkemisyhteydet ei ole aina hyvä. Kyllä on, mutta meillä on aika hyvin. Mutta kun
ensimmäinen loma oli tulossa, mutta se oli hyvä, talvi oli 11 metriä lunta ja ei ollut tullut, mutta sitten tulikin myrsky ja pisti kaikki ne tiet tukkeeseen. Joo, eli se... Käveltiin kolme äijää umpihankeen pääasiassaan, mutta ei me olisi keritty 47 kilometriä käveltiin ja sitten ei olisi keritty junan, mutta... Eikö suksia edes löytynyt, että olisi päässyt suksiin liikkumaan? Ei niitä tullut ajatelleeskaan, kun me tässä on auto, mutta ei päästy autolla kaikki kattomäly. Sitten tuota... Niin nehän olisi päässyt lumihankissa mihinkään. Suomen puolelta, niin sieltä pääsi yksi autoporukka läpi, me päästiin viimeinen 10 kilometriä niin kyvissä. Ja... Seuraava päivä, kolmen aikaa iltapäivän, mä olin Kouvolan asemalla vesitippua räystästä ja oli niin kaunista ja muuta. Ja tunne oli niin kuin olisi tullut jostain tunnelista lunnesta. Tällästään nähän on ollut. Oliko se junayhteys kuitenkin jostain sieltä? Valkijärveltä. Niin joo, eli sieltä Kannakselta. Joo. Se onnistui, että pommittiko sen siinä matkan aikaan juni ollenkaan, kun tulitte sieltä? Ei silloin, mutta nämä... Junia on pommitettu joskus, mutta tässä tämän asemasodan aikaan ei ollut mitään. Joo. Se ei niinkuin ollut ongelmaa. Joo. Sitten näistä sodan, kun tämä kaikki nämä loppujutut, mutta nyt näistä osanottotaisteluista kysyisin, että oliko nämä Valkjärvi, Vuosalmi ne viimeiset paikat sitten, missä niitä taisteluita oli? Vuosalmi oli niin kuin meidän kohdalta ihan sellainen viimeinen. Siitä me noustiin sitten ylöspäin, pohjoiseen päin. Sitten siinähän oli Saksalla, että Venäjästä tuli yli sieltä sen Vuosalmen. Siinä oli sitten sellainen niillä sellainen yksi etappi siinä niissä, mutta... Jatkoiko ne sitten siitä tänne... Niin kuin ylöspäin. No niin, ne ei tullut siitä enää sit ylöspäin, ne ei siitä enää sitten päässyt. Niin, että suomalaisten sitten hoidettavaksi tämän venäläisten... No siinä kävi silleen, kun ne venäläiset tuli yli, niin ne teki sillan siihen. Ja sitten meillä oli tämä sotakaveri saksalainen, jolla oli Immolassa Stukat. Ja ne kävi 20 päivässä pommittaa sen sillan hajalleen siitä. Ai jaa, saksalaiset osas sen... suorittaa sen ilmapommituksen. Eli ne teki venäläisillä niin paljon haittaa sitten näillä pommituksilla. No meillä oli sitten niin se osalta. Joo. Joo. Ja sitten me oltiin tosiaan siinä, kun se on se venäläisin se pitkänä sillanpää, niin me oltiin sitten siinä tänään vahissa sitten loppuun saakka. Mitäs sitten kun toi rauha tuli, niin mitäs ne sitten sieltä siirtytä, että minne seuraavaksi se tehtiin se siirto sitten, kun tiedettiin, että rauha tuli 5.9.44, aina puhutaan, että siinä kaksi päivää on ollut. Venäläiset miettivät, että pitäisikö sitten rauhaa aloittaa. No meidän pulja, no niin, siinä oli sitten silleen, kun se oli jo niin kauan oltu siinä, niin mä sain kolmen päivän loman, niin mä kävin Kouvolassa ja mutta se kyllä loppu kesken, sieltä tuli sitten kuitenkin lappupostotilaspiiristä tulla pois, kun se meidän porukka lähti muuttumaan johonkin. Sitten me siitä muutettiin niin pitkälle, että me mentiin vissiin Puumalaan saakka ja oltiin siinä muita viikkoja. Siinä oli Puumalassa, missä nyt on komea silta, niin siinä oli Lotiista tehty silta. Se on Saimaata. Ja siinä oltiin sitten, ja sieltä sitten Heinolahemmas purettiin. Joo. Sieltäkö teidät kotiut? Sieltä. Lopullisesti. 21.11. Ja sitten luovutitte varusteet siellä jo vai tuotte sitä varusteet? Tänne piti luovuttaa ja täälläkin oli sitten, kun tämä ystävämme venäläinen vahti ja kyttä se kaikki. Niin kyllä me ne varusteet tänne tai ja kaikki koristeet asetakista pois ja sen suomalaisten niin lopullisesti aseet niin, se oli niiden vaatimus. Sitten se, mitä Lapin sotaa kävi vettä, niin se lähti sitten sinne se sellainen, mitä se on iältä se nuoremmasta se on päästä. Eli ne saksalaiset piti saada maasta pois. Niin, se oli venäläisten vaatimus.
Tota, entäs toi elämä sitten sodan loputtuu, niin miten se alkoi Kouvolassa? No, tämä oli niin kanssa kärsivä. Mulla oli tämä työpaikka, mutta tänne oli kyllä aika paljon tällä vähän tunnusta otettu näitä väkiä, jotka oli sitten evakuoita. Niin karjalaiset tulleet pois, tulleet tänne ja minä kun jouduin aika myöhään pois. Ja silleen, mutta kyllä mulla se työpaikka sitten oli. Ja asuntokin löytyi. No, asuntokin löytyi. Ja sitten sitten silloin kesällä, 40 kesällä, niin meitä ei ollut sitten vasta, kun me oltiin Eukon kanssa, niin me lähdettiin minun evakoituja niitä tavaroita. Sukulaisia. Ai ihan niin, todella. Ja mulla on niin, ensiksi me ajettiin polkupyörällä Jaalaan, siellä on yksi veli perheineen, ja sitten me ajettiin Heinolaan. Siellä ei kyllä ollut ketään, mutta me oltiin vissiin yksi yö siellä. Ja sitten me mentiin sinne Kalkkisten kanavalla, jossa vaimoni on syntynyt, jossa hänen vanhempansa oli. Keski-Suomeen. Niin, tuossa Lahdesta ylöspäin. Ja sitten me mentiin Orimattila, siellä on mun äitini ja sisareni, isä on kuollut. Sitten me ajettiin siitä Porvooseen ja siellä oli kaksikin siskoa eri paikoissa, niin kyllä me ne tavattiin. Ja sitten että löytyi ne kuitenkin osa sukulaisista aina hakemalla. Sitten se olisi ollut yksi sisko, se olisi jossakin tuolla lähellä Saloa, mutta sinne me ei keritty. Se oli myös sotahommissa, vihreissä sarissa, se oli myös kuitenkin. Eli hän tavallaan toimi sellaisissa Se oli. Niin kuin siis Lotta, tai nykyinen vihreät sotila, tai vihreät sisaret, hän on tämä Lotta, entinen Lotta-järjestö tavallaan, koska ne on tehnyt aina sellaista sotilaita. Sitä työtä ne on tehnyt, mutta ne oli kyllä ihan noin niin erilaisia. Olemassakin, ne olivat niin kuin sotilaskot ja sisaret nykyisin. Niin just. Joo. Ja, mutta sitten mä ajattelin sieltä Porvosta tuonne, vähän Koukeravan kautta, mistä me ajattelin, mentiin Viipuriin, tai Eikon Helsinkiin. Siellä oli Tapanilassa vaimoni veli, piti olla, mutta ei siellä ollut, eikä siellä ollut ketään. Me päästiin sinne, yksi ikkuna auki, me oltiin siellä yötä. Ja sitten seuraavan päivänä käytiin uimassa uunisarvia. Sitten minulta rupesi loppuun se loma, me tultiin sitten junalla. Ja tuosta Herralan asemalta vielä poikettiin, niin yksi veli suhti jossakin siinä muutaman 5-6 kilometriä. Joo, se on lähellä Lahteen. Niin kuin junat kulki aina Helsingin kautta. Sellainen reisu tehtiin, että minä olen joskus viisastellut, kun tuolla kuljetaan. Niin sentään mummon kanssa ajettiin täällä ennen kuin minun lapsille. Polkun verran tultiin Kouvolaan, niin meni kyllä 6,5 kilometriä ennen kuin me oltiin täällä. Joo. Eli teillä on tavallaan sellainen rengasmatka, jolloin te etsitte näitä sukulaisia, että minne ne oli kaikki. Tämä on elämä ollut tällaista, ja sodan jälkeen se oli vielä varmaan. No nyt esimerkiksi sellaista se oli, kun mä tulin sieltä sodasta, niin jotkut sanoivat, että ei ole yhtään perunaa. Ai jaa. Eikä paljon muutakaan. Niin, me vielä jatketaan. Minä läksin polkupyörällä Valkealan kirkolla. Minulla on tuttu isäntä siellä ja menin. Ja kyllä mä sain silloin paljonkin perunaa. Vähän se valitti, että luon mä porkut. Kyllä minä säkivin sen, sain sinne pyörän tarakkaan. Se ruoka, kun oli kiukalla. Nämä oli kortilla kaikki, mitä oli sitten saatavissa lankkuja. Niillä on ollut ja sen sellaista. Mutta kyllä sitä sai sitten jotenkin kerättyä. Tuo nauhakohta päättyi, niin luulen, että se sanoo naksen, niin kuin ei mitään. No, että sanotaan nyt sen niin, naksen. Kiitän kertoja veteraani Alko Yläuutista haastattelusta. Toivotan hyvää jatkoa tästä eteenpäin. Kiitoksia.